Kyllä vain, sillä Helsingin Finlandia-talolle kokoontui nyt viikonloppuna satoja My Little Pony-sarjan faneja. Tätä kansainvälistä fanitapahtumaa valmisteltiin yli vuosi. Ja sitten on Pinkie Pie, jota tämä myös cosplayaa tässä. Niin se on juhlaponi, he järjestää niin räväkimmät ponijuhlat mitä on. Näitä ponijuhlia vietetään viikonloppuna Finlandia-talolla ja tyyli on vapaa. My Little Pony-animaatiosarjaa on tehty yli 3 vuosikymmentä ja etenkin uusimmat ponihahmot ovat keränneet maailmanlaajuista suosiota. This is honestly the happiest I've ever been in my life. Tänään fanit tekee niin kaikenlaista fanituotosta, animaatiota, taidetta, musiikkia, kaikkea. Iso osa Helsinkiin saapuneista faneista kuuluu yllättävämpään kohderyhmään. I was wondering if I'm the only fan in the world, but I found soon that this fandom is really huge. Nykyisin niin kaikissa lastenajoissa, missä on jollain tavalla väkivalta, niin tässä onneksi sitä ei ole. Alun perin lastenpiirrossarjaksi tehdyn ponimaailman fanitusta ei läheskään aina ymmärretä. Muun muassa veljeltä, että se on hienoa, että hetkinen, mikä tää juttu on? Harrastatko jotain poneja? No joo, sitten 2 viikkoa ei vastaa puhelimeen tai mihinkään. Mitä ihmettä, ponien keskeltä löytyy tämmönen. Mä rikon näitä sääntöjä, kato. Useimmat pysyvät kuitenkin sarjan hahmoille uskollisina. Well, this is the character from the show. It's a shy pony called Fluttershy. She's a Pegasus. And this costume is her gullible dress. Tuo Pinkie Pie oli minun ehdoton suosikki. Musta tuntuu, että Fluttershy pukus oikein paremmin. Voi olla. Mutta tästä kohti säätä ja